Minä olen Nygrenin Sami. Kahden kissan yksinhuoltaja. Runoilija. Kuvataiteilija ja muusikko. Mitään en saa tehdä rauhassa, kun aina on kissa-apureita mukana. Olen hakemassa luonto-ohjaaja kouluun. Mulla on unelmana jatkaa eräoppaaksi. Metsästystä en halua harrastaa, ainakaan muuta kuin lankametsästystä. Ampua en halua, enkä varmaan saakkaan. Mulla on sen diagnooseja. Olisi kiva tehdä lähiluontoyrittämistä Tampereen luonnossa. Olen jo nytten vetänyt sieniretkiä, kalastusretkiä, villiyrttiretkiä lähiluonnossa, ainakin Multisillan luonnonsuojelualueella. Siitä olisi kiva saada palkkaakin ja pätevyys, että voi tehdä sitä yrittäjäluonteisesti. Taide on kyllä minulle ala, mitä haluaisin kaikkein eniten tehdä. Hyvänä kakkosena tulee luontoala. Olen suunnitellut myös, että voisin joskus opiskella sanataideohjaajaksi, mutta minua pelottaa asiassa se, että mulla ei toiminut kouluaineet, ei ole ikinä toiminut kouluopiskelu niin hyvin, että minulle sopii paremmin juuri tuollainen ryhmätyöskentely, tiimityöskentely, että saa ryhmässä oppia ja työssä oppia. Ainakin kielten opiskelu on mulle hyvin vaikeaa. Minulla on paha lukihäiriö, lukihädöksi sanon sitä. Kaikki menee mun silmissä ihan sekaisin. Mua pidetään usein tyhmänä oppilaitoksissa, kun en ymmärrä vaan lukemaani. Vaikka kuinka yritän keskittyä ja lukea, niin en ymmärrä. Runo on semmoinen taidemuoto, mitä ymmärrän lukemalla. Se on tarpeeksi tiivistä ja sanoissa on jotain muutakin kuin asiasisältöä. Tuo video Armanilta vaikutti oikein hyvältä. Se oli motivoiva. Näin sen myös silloin, kun olin opintopäivällä siellä keväällä ennen tätä korona-aikaa. Silloin siellä näytettiin pari videota. Luonto.